Joo, tässä taas. No, jumalakeisari Trump on jälleen twiitannut tai muita vastaavaa tehnyt ja se on aiheuttanut kaaosta ynnä muita vastaan. Sinänsä niin kuin sanoin, sillä tyypillä on viihdearvo. Mutta tässä on mielenkiintoisimpia aspekteja, mitä se tuo esiin. Jotkut on sanonut, että pysäytetään ydinpommilla hurrikaani. Jossain vaiheessa, että niin, puhuuko se totta vai onko se seonut tai muuta vastaavaa. Itse asiassa tässä voi olla yksi ehdotti, että onko tämä loogisempi selitys. Se Valkoisella talolla on ongelmia vuotojen kanssa, jotkut ihmiset vuotaa jotain. Ehkä Trump sanoo tällaisia ja sitten katsoo, että mistä kautta tämä tulee ilmi. Ja sen väki seuraa, että kuka tämän on ehkä vuotanut, kun puhuu tällaisia yksityistapaamisessa, niin siitä sitten voidaan vähän päätellä asioita. Kato, eihän Trump ole ikinä niin kuin pelästynyt niin kuin mielenkiintoisia twiittauksia, että miksi tämän niin kuin kieltäisi tai muuta vastaava. Sehän aikoo ostaa Grönlannin. Itse asiassa siinä on tausta, koska kiinalaiset on Grönlannissa ja aikoo ostaa sieltä vähän enemmän tavaraakin. Mielenkiintoinen juttu, kannattaa tarkistaa. Mutta kumminkin. Nämä Trumpin twiitit ja teot on niin kuin saanut valtamedia vähän niin kuin sekoamaan, transrangement-syndroomasta kärsimään. Ja nyt se on aiheuttanut vähän mielenkiintoisimpia seurauksia yleisesti. Siinä on se, että kun Trumpin kannatus on noussut tai pysynyt ennalla, riippuu kai mitä siinä on, koko valtamedia on suurin piirtein ollut sitä vastaan joissain vaiheessa. No, merkittävissä määrin, katsos vaikka Suomeen, niin kuin sanoin, sillä on viihdearvo. Mutta siinä on myös taustalla se, että nyt kun Trumpin twiittejä ja kaikkia muita tutkitaan hyvin tarkasti, mitä se on sanonut ja irrotetaan ehkä asiayhteyksistä ja muita tai yhdistellä, niin on huomattu, että kaikki, jotka on sanonut Trumpista irrottanut niitä, niin on huomannut, että niiden omat twiitit on alkanut tulla takaisin kiusaamaan niitä. Esimerkiksi tuolla New York Timeshan teki vähän ikävästi, vaikka sen pitäisi olla arvostettu lehti, niin ihmiset rupesivat tutkimaan niiden journalistien sanomisia. Twitteristä löytyi vähän mielenkiintoisia rasistisia juttuja, etupäässä valkoisia vastaan tai juutalaisvihaa tai muita vastaavaa. Että ei ole meidän poliitikot ainoita, jotka on vähän saanut tästä syytteitä. Ja se tietenkin vähän rapauttaa uskottavuutta. Samoin sitten vuodettuja keskusteluja siitä, että miten pyritään ajamaan narratiivia tiettyyn suuntaan, että vain tietyn puolen näkemyksiä tuodaan eteen. Ja tämä on ihan niin kuin tapaamisissa ja kokouksissa ja muissa. Näitä on vuodettu julkisuuteen. Tulee vähän mielenkiintoisia tilannetta vai mitä tässä vaiheessa. Eli valtamedia on niin kuin tarvellut omaa uskottavuuttaan, koska se on seonnut Trumpista niin sanotusti. Trumpin sekoamissyndrooma on aika paha. Suomessakin esiintyy sitä jossain vaiheessa määrin. Eli kannattaa olla varovainen sen suhteen. Tietenkin Trump on niin kuin sanottu, suoraan sanottu törppö. Niin, mutta kaikki tietää, että se on törppö ja se voi olla. Eli siihen ei ole. Mutta kun kaikki muut yrittää haukkua Trumpia, niin huomaa, että sen kannattaja tarkistaa myös heidän sanomansa. Eli kai, sen takia on jossain tapauksessa johonkin, jotkut on liittynyt johonkin lehteen, jos journalistit niin kuin jotain muita, niin ne on yleensä tuhonnut valtavasti entisiä twiittejä ja laittanut kaikki sosiaalisen median tilinsä yksityiseksi, ettei muut pääse. Kato, kun voi paljastua vähän ikäviä asioita. Kato, vaikka Al-Taen tapaus Suomessa. Siinä oli kansanedustajan vanhasta twiitistä paljastu mielenkiintoisempia tilanteita. Mutta tämä on myös aika ikävä tilanne siltä määrin, koska valtamedia silloin, se on oikeasti syyllistynyt, sitten se on valemedia. Se tekee juttuja ja leikkaa otoksia, että irrottaa kontekstistaan niitä asioita. Ja sitten ei julkisesti koko tilannetta, ja sehän muuttaa niin kuin sen uutisen täysin. Ihan päinvastoin, mitä pitäisi sanoa. Eli tämä rapauttaa valtamedian uskottavuuden, ja samoin niiden journalistien. Samoin eri asiantuntijoita, mitä siellä puolella. Tämä huippu oli, mitä mä nyt on kai Amerikassakin alkanut vähän vastapalloa. Se haastatteli jotain psykologia, jotain asiantuntija, ja se meni sitten pitämään puhetta, että Trump on hullu vastaava, tai tälle, että mieletään järkynyt tai jotain vastaavaa tälle. Okei, mutta ymmärtääkseni psykologien niin kuin kokoontuma tai muita, että yhdistys on sanonut, että ei ikinä psykologit ei saa missään tapauksessa antaa arvioita ihmisistä, joita ne ei ole itse haastatellut. Eli eikö tämä on nyt niin kuin rikotaan sitä suoraan? Eli ne rikkoo omaa etiikkaansa tässä tapauksessa ne professorit ja muut vastaavat. Tämä on aika paha tilanne sinänsä. Mutta ehkä tämä voi olla sananvapaus ja niin poispäin. Että tämä on aika ikävä. Mutta sitten varsinainen helmi kai tuli äskettäin, että yksi psykologi se sanoi, että Trump on pahempi kuin Stalin, Hitler ja Mao yhteensä. Siis, miettikää hetki, tämä ei ole mikään vitsi. Se meni sanomaan tämän oikeasti. Uutislähetyksessä kukaan ei niin kuin sille
psykologi, joka pitäisi olla arvostettu ja muuta. Että onko se nyt ihan täysin selvillä, mitä se nyt sanoo? Viimeisen vuosisadan pahimpia massamurhaajia ja hirmuhallitsijoita. Hitler, Stalin, Mao. Miljoonia, kymmeniä miljoonia, satoja miljoonia ihmisiä tuhonnut niiden elämät, niiden yhteiskuntakokeilut, niiden sodat ja, tai kurjuustia, mitä ne aiheutti. Ja nyt se sanoi, että Trump on tehnyt enemmän kuin ne. Hei kuule, Hitler, Stalin, ne oli kuule 60-vuotiaaksi mennessä, ne oli jo miljoonia vahdannut. Trump on se yli 70 kai nyt, että sillä on hemmetinmoinen kiire, ehkä sen pitäisi aloittaa ydinsota jo, että se pääsisi niin kuin samoihin lukuihin, kun Mao esimerkiksi tappoi omaa kansansa. Lukekaa siitä historiasta, se on aika hauska sinänsä, että no ei ole hauska kenellekään itse asiassa. Se oli pitää sellainen katastrofi, jossa se tuhosi niin kuin koko, en tiedä. Eli tällainen professori, psykologi, joka pitäisi olla korkeakoulutettu, tehnyt työelämä, pitäisi arvostettu, se menee puhumaan tällaisia. Miettikää hetki. Asiantuntija, jolla on pitkä koulutus, pitkä työtausta ja muita, ja se puhuu tällaisia. Luulisin, että yksinkertaisesti pystyisi muutamalla klikkauksella tarkistaa niin kuin Hitlerin, Maon ja Stalinin niin kuin historia, mitä ne on tehnyt. Ja se vertaa nytten Trumpia niihin. Trump on törpöä, mutta en mä nyt sitä pitäisi massamurhaajana. Ainakaan ellei nyt jotain ihmeellistä olisi tullut. Luultavasti, että se olisi jo tässä vuosikymmeninä jo huomattu, että hei, 200 000 ihmistä puuttuu, että onko siellä Trumpilla jotain tekemistä tämän kanssa. Tajuatteko, että meidän tämä järkyttää sen koko uskottavuutta? Asiantuntija, joita meidän pitäisi kuunnella ja uskoa, puhuu tällaisia. Eli mitä tässä on, niin kuin, ne on täysin Trump derangement syndrome. Tämä on itse asiassa, että sen takia me kannataan sananvapaa, että ne saa puhua. Nyt me tiedämme, mitä ne ajattelee ja miten sekaisin ne on. Että Trumpia sanotaan hulluksi. Mutta eikö sitä tyyppiä, joka vertaa sitä niin kuin historian pahimpiin massamurhaajiin, niin kuinka hyvällä pohjalla sen tyypin tuota mielenterveys on tässä vaiheessa. Eli tämä on meidän niin kuin viranomaistaso ja arvo, mitä meidän pitäisi kuunnella ja ymmärtää. Että tässä vaiheessa kannattaa ruveta jo vähän tarkistamaan niin kuin eri viranomaisten ja suurten niin kuin ihmisten kantoja, joita meidän pitäisi seurata. Ehkä esimerkki niin kuin meidän kaikkien asiantuntijoista, poliitikosta ja muista. Katso, antakaa niiden puhua. Kuunnelkaa, mitä ne puhuu. Sitten voi tehdä vähän päätöksiä ja arvioita niistä. Tässä kaikki. Jatko.